Right, all right. Täällä ollaan taas puistossa hellettä paossa ja Apassi on tässä mun messissä. Ja jos olitte katsomassa live-lähetystä tuossa, oliko se toukokuun loppupäässä sitten, kun oli Henkmeister unboxaus, niin otettiin siitä vähän Henkmeisteria ja sitten muitakin lahjoituksia sitten otettiin sieltä lahjoituskopasta sitten itsellemme ja vähän uhettiin siitä, että kuvataan sitten semmoinen video, että mitä me ollaan näistä oikeasti katsottu. Joten tämä on Henkmeisteri sinulle ja kaikille muillekin kanavan lahjoittajia ja katsojille, niin on teille kunnian osoitus. Ja aloitapa sinä. Noniin. Kuule tuossa Aaton kanssa tämä vilkaistiin. Okei, no niin. Eli Kim Bodnian tähdittämä Bleeder. Kim Bodnia hän on tämä Siltasarjasta tuttu. Joo. Toinen kyttä. Ja tän on ohjannut mies nimeltä Nicholas Winding Refn. Joo. Mä oon nähnyt tämän todella monta kertaa, mutta multa puuttu tämä Blu-ray-versio ja sen takia mä sitten niin kuin vähän niin kuin tämän otin ja katoin. Kuvanlaatu oli erittäin hyvä, äänilaatu oli tosi hyvä, mutta tämä olisi kaivannut ihan ehdottomasti ekstroja. Ja nämä, niin kuin, koska ei ole yhtään mitään. Ja se Nicholas Winding Refn, mielenkiintoinen hahmo, ja olisi ihan kiva ollut tietää tämän tarinan niin kuin, juttuja vähän enemmänkin, koska kyseessä ei ole todellakaan mikään hyvän mielen elokuva. Joo, ei. Eli tuossa on niin joukko luusereita, millä se video. Joo. Kokoontuu videovuokraamon kattelee Vigilanteen ja mitä kaikkea ne katsoo siellä. Ootas nyt. Vigilanteen ne katsoo, Maniakin ne katsoo. Tuossa nyt sinänsä ei ole ehkä niinku semmoista niinku, kauhean niinku, semmoista niinku tarinan juonta, vaan niinku, se on vähän niinku, se on vähän niinku hengailua. Niin, hengailua ja sitten vähän niinku sen Kim Bodnian niinku, tiedätkö, kisa niinku pohjalle. Että se koko ajan menee vaan huonommin ja huonommin. Niin ja sitten kun se seurustelee semmoisen Mimmin kanssa siinä. Niin se oli paksu. Niin, joo. Ja sitten se pisti sitä Mimmiä turpaa ja se Mimmin velihän sitten kosti siinä. Joo. Että, mutta mä en viitti kertoa enempää. Niin, tämä on tommoinen elokuva, että kannattaa oikeasti vähän katsoa. Vähän niin paha poliisi. Joo. Tanskan paha poliisi vähän. Niin ja sitten Pusher-trilogia totta kai olisi vähän niin kuin sidonainen tähän. Joo. Mutta ei nyt jää tätä jaarittele, meillä on ihan vitusti näitä, joten mä en anna tähtiä tälle, mutta kerran kuitenkin. Aiotko pitää se hyllyssä? Totta kai, se koska tämä on Blu-ray ja hyvän laatu. Se on loistava. No niin, mun ensimmäinen tässä on tämmönen filmi kuin Tarkoituksena tappaa, ja siinähän livessä puhuttiin, että mä en ole ikinä nähnyt. Niin, ja siis mä olin se, joka sulle sitä suositteli. Mm. Joo, ja tässä on aikaisemminkin on ollut monta semmoista, että hei, kannattaa katsoa, ja tosiaan, niin kun, ja vähän ihmettä, niin kun mä en ole nähnyt siis niin kun Kasari Action, missä on Tom Berenger ja Clancy Brown ja sitten toi Sidney Poitier, vaikka ei se nyt mun silmissä mikä action-tähti on, mutta niin kun kuitenkin. Tämä on kova luokan casting ja ohjaajakin on vitun kova. Roger Spottiswood, eli Bondin ohjannut ja siis ton Diaspäivä. Joo. Varmaan jotain toisiakin action-filmejä kyllä. Tässä hyvin lyhykästi tämä juoni on se, että tämä FBI-agentti, niin sitten pestaa tämän tämmöisen niin kuin vuoristomiehen sitten seuraamaan täällä vuoristossa tämmöistä porukkaa, mihin on soluttautunut tämä sarjamurhaaja tai tämmöinen timanttivaras, joka on sitten kusettanut sitä jo kerran pahasti ja sitten aiheuttanut ihmisten kuolema. Ja sitten siellä on sitten täällä Kirstie Alley on kanssa tässä sitten sen porukan niin kuin se matkaoppaana siinä. Ja koskaan ei voi tietää, että kuka niistä on tämä murhaaja. Itse asiassa voisin ehkä vähän kaivannut sitä vielä pidemmälle vedetty, vähän sellaista niin kuin Thing-meininkiä. Niin. Koska siinä oli se yksi äijä, mikä oli Thingissä. Niin. Se oli sille kaksikin äijä, mikä oli Thingissä. Mutta ei se lopulta ollut vaikea arvata, kumpi se on. Onko se Hellraiser, tai se Dirty Harvey Scorpio, vai onko se sitten Highlanderin Kurgani. Jompi kumpi, do the math. Joo, siinä koko ajan palloteltiin se kumman kumpi tässä on. Se on ehkä vähän pidemmälle vuodemmeitä. Mutta enimmä, oikein viihdyttävä kasaritoiminta elokuva. Haluaisin antaa, ehkä jopa voisin antaa 4 tähteä, mutta ei tämä ehkä ihan vielä ollut, mutta sanotaan, ehdottomasti vahva 3,5 tähteä. Hyvällä tavalla tuo mieleen niin kuin MacGyver-jakson kyllä tämä. Hyvä leffa. Hyvät musiikit, hienot maisemat, todella hienot maisemat. Ja hienot roolisuoritukset, ei siinä kuule yhtään mitään. Että suosittelen. Jatketaan sarjamurhaajateemalla. Yes. Eli Henry, Portrait of the Serial Killer. No ensinnäkin Michael Rooker, ihan vitun uskomaton roolisuoritus. Mulle tulee, ja tämä on just tämmöinen leffa, mistä mulle tulee toi Pärli tänä. Se on niin vitullikainen ja sleazy. Vähän semmoinen semidokumentaari. Joo. Tiedätkö, semmoinen aika realistiset kuvattu ja siis sellainen ahdistava, joka tasolla ahdistava. Joo. Ja tähän keskittyy siihen vaiheeseen, missä se sen ootas nyt, mikä sitä jätkän nimi. Outis. Joo, Outisin kanssa niin kuin alkukavera ja tekee noita murhia ja raiskauksia tuolla ympäri kaupunkia. Niin se niin kuin keskittyy siihen vaiheeseen enemmänkin. Ei siihen, missä jäi kiinni tai mitään.
Ja tämähän pitää tämä Blu-ray sisällä myöskin tämä jatko-osa. Olen mä senkin on nähnyt moneen kertaan, että, mutta tällä kertaa mä en ole vielä katsonut sitä. Ykkösen katoin, mutta kakkosta en ole vielä katsonut. Ja mitä täytyy sanoa, niin tässä on vittu yli 4 tuntia ekstroja. Tässä ei katoit joka sekunti. En vitussa ole katsonut, mutta siis mä sanoin, muutama katoin. The Defense of the Henryn katoin. Ja sitten tässä oli mun mielestä myöskin se yksi dokkari, mikä sitten paljastetaan bullshittiin. Okei. Okay. No eihän nääkään voinut tietää, kun nämä on ihan nämä bullshittiksi paljastunut ihan muutama vuosi sitten. Et kannattaa Netflixistä, oliko se niin kuin Interview with Henry Lee Lucas tai mun vastaava. Niin se kannattaa katsoa, niin siellä selitetään kyllä tyhmimmillään niin kuin ihan. Leffana itsessään annan tälle 4 tähteä, mutta tälle julkaisulle ihan ehdottomasti 5 tähteä. Tähän on saatu 2 elokuvaa helvetin hyvällä kuvan laadulla ja näin paljon ekstroja, niin ei tämän täydellisemmäksi enää ei voi Blu-ray-julkaisu muuttua. Pysyy varmaan hyllyssä. Kyllä pysyy. Night Visioni pysyy aina. Joo. Mä en välttämättä tätä pidä hyllyssä, kun tää on DVD ja niin. Oikein jaksa DVD-tä vittu, jos tuosta tulee 4K. Siis toi on ihan ehdotonta matkua 4K. Koska vittu sit ne maisemat. Maisemat aivan täydellisiä kyllä. Mutta meikäläisen seuraava filmi oli, tästähän puhuttiin, että katsotaan tää yhdessä. Mutta joku ilta mä ajattelin, että okei, mua huvittaa vähän katsoa jotain tämmöstä niin kuin mainstreamimpää filmiä. Saattaa kyllä tästä niin kuin mukaan, jos haluat tuota näin. Mutta joo, Robin Williams ja Jeff Bridgesin tähdittämä Terry Gilliam elokuva. Fisher King, jota en ollut siis ikinä nähnyt tätäkään. En ollut minäkään. Ja joo, eli tämä on tämmöinen nopeasti taas tarina, niin siis toi Jeff Bridges näyttelee tämmöistä radio-DJtä, joka on vähän tämmöinen raunchi äijä, mikä heittää äänsäräpäskään, niin kuin puhuu radiossa tällaista. Eräänä päivänä, kun se vittuilee niin kuin yhdelle jätkälle, mikä soittelee sinne aina, niin käy ilmi sitten, että tämä jätkä niin kuin siis tekeekin joukkomurhaan sitten. Niin. No, sitten siitä tulee ihan alkoholisti tästä Jeff Bridgesin tämmöistä äijästä. Ja sitten se eräänä päivänä sitten eksyy tämmöiseen slummiin sitten, missä on tämä Robin Williams esittämä spuke-äijä. Sitten niin kuin eräinen käänteiden takia niin kuin tulee ilmi sitten, että tämä Robin Williams on ollut yhden näistä aviomies, kenet se, niin kuin se tappoi se murhaaja siellä siinä massamurhassa. Sitten tämä niin kuin mies sitten tämä Jeff Bridges niin yrittää kaikkeensa niin kuin se niin kuin kaveraa sen kanssa ja alkaa auttaa sitä ja yhdessä ne joutuu tämmöiseen huimiin seikkailuun, kun se sen pää niin kuin se näkee niin kuin päässä, kun se on vinksahtanut aivoistaan tämä Robin Williams. Se näkee kaikkia tämmöisiä fantasiamaisia niin kuin seikkailuita niin kuin New Yorkin puistossa tällä. Okay. Ihan hauska, ihan koskettava tämmöinen draama tällään, että ihan hauskoja visuaalisia ideoita tässä, mutta siis tämmönen ihan kiva filmi. Että niin kun, ei tämä nyt kyllä mun mielestä Gilliamin parhaita filmejä ole, mutta ehdottomasti tutustumisen arvoinen elokuva kyllä. Että kaiken kaikkiaan visuaalisesti kiinnostava ja tosiaan näyttelijät ennen kaikkea oli todella hyviä. Ja täytyy sanoa, että tämä muija, mikä tässä näytteli, mä en muista sen nimeä, se ei taida lukeakaan tässä, mutta löytyy varmasti elokuvien tiedosta se, mikä on Jeff Bridgesin muija. Hän varsinkin näyttelee aika hyvin tässä kyllä. Niin. Kaikki näyttelee tuolla hyvin. Kyllä tämä kannattaa katsoa. Mä en kyllä tiedä, mitä tämä Collector's Edition tässä tarkoittaa. Nimittäin tässä ei ole yhtään mitään ekstra. mä en tiedä sitten, mikä se Standard Edition. Siinä ei varmaan koteloitakaan. En mä tiedä. Mutta joo, eli siis suosittelen filmiä. Mä antaisin filmille kyllä varmastikin niin kuin ehkä 4- arvosanan kyllä. Mutta en mä jaksa ehkä tämän tyylisiä elokuvia hyllyssä pitää. Joo, että niin vähän, no mä tiedän sut, niin mihin vittuun. Niitä on tuhansia tällaisia elokuvia, minkä takia sä alat niitä sinne. Niin, ja siis tommonen, että niin kuin, toi on kiva nähdä, mutta en mä oikein näe, että miksi mä niin kuin katsoisin uudestaan sitä. Että voi sanoa, niin, että ja jos haluat nähdä sen uudestaan, se on helposti löydettävissä. Ihan varmasti. Niin. Kyllä, joo. No niin, seuraavaksi sitten Heroes Shed No Tears. Vuodelta, vuotas nyt. Vuonna, koska se on 86 tai 85. Olisiko se Rambo 2 vuonna kanssa? Joo, mutta sen 86. Joo, tässä lukee 86 ja tosiaan John Woon ohjaava. Mä luulin, että tämä oli sota-elokuva, mutta ei tämä ole. Tämä on huumevastainen elokuva. Tämmöinen erikoisjoukko menee tuolla kultaisessa kolmiossa pyöriin ja pistää porukkaa sillä. Ja sitten ne joutuu semmoisen porukan kanssa nokkasiltaan, joka sitten käy hänen tämän itse päällikon niin kuin perheen kimppuun. Niin kuin, ja sitten niin kuin, ne on vähän niin kuin karussa, mutta sitten taas aletaan antaa takaisin. Siinä vähän niin kuin heitetään häräpyllyä noidenkin asioiden kanssa.
helvetin verinen. Joo, siis toi on huikea verinen. Helvetin verinen ja sitten sä vittu muuten, ne, kun ne menee se porukka juoksee siellä karkuun, niin ammuskelee sinne maahan. Ne ampuu ihan varmasti joo oikealla luodella. Kato, siinä oli se juttu, mä taisin sen livessä kertoakin, mutta niin kuin siinä oli se juttu, että niin kuin John Woolla meni hermo, että näin se kestää liian kauan, että asettaa tässä kypeitä. Ampukaa kovilla, joo, joo, okei, ei me osuta. Niin. Niin ja sitten tämä on semmoinen, niin kuin, että tässä on niin kuin ammuskelua sekoiteltua aika luottavasti. Aika helvetin hyvää niin kuin myöskin tappelukohtauksia. Siis erittäin kovaotteinen toiminta. Joo, ja sitten tässä on semmoista ihmeellistä huumoria. Siis silleen, niin kuin, että kun tässä oikeasti tyyliin heti sen jälkeen aletaan vitsailemaan, kun tämä jätkä yritetään niin kuin polttaa elävältä maissipellolla. Ja sitten se poika sitten jää eloon sitten ja sen jälkeen, niin kuin, mä en tiedä. Siis tässä oli semmoista tosi ihmeellistä ja jopa vähän lapsenomaista huumoria. Mm. Mutta tähtiä pitäisi antaa, niin mä annan 4 tähteä, koska tää on kaikissa erikoisuudessa tosi niin kuin erilainen. Ja sitten, jos pitäisi jollekin isomman budjetin tai jokin jenkkileffaan tätä verrata, niin tähän pitäisi vähän niin kuin yhdistää kuin Likainen tusina ja vaikka Platoon. Ja siis aika, mun mielestä aika siis nopea tempo, että se niin mennään tosi kovaa eteenpäin. Ja siis tää on tosi lyhyt. Mä muistin kanssa, että täällä joku 90 minuuttia just ja just. Niin. Mutta helvetti, pelkästään tuon väkivallan. Niin, siinä varmaan ammutaan 200 ihmistä. Joo, ja se oikeasti pelkästään sen väkivallan, ja jokainen vittu veripanos lentelee siellä. Niin, niin. Että oikeasti pelkästään väkivallan takia kannattaa tuohon tutustua. Että 4 tähteä multa tulee, ja tämä on kyllä semmoinen vähän jopa unohdettu Wu-klassikko. Joo, siis aika vähän tunnettu. Joo, niin ottaa huomioon, että niin kuin Wulla on tosiaan ne tietyt klassikot, mutta kyllä toi mun mielestä on aika... Pitää se sinne mennä, niin. Niin kuin, ei tää jää vittu millekään Bulletin the Headillä niin kauheasti. Mm. Ei, tai jääkö ollenkaan, Bulletin the Head mun mielestä kaatuu liiallisen pituuden välillä. Niin. Mm. Mutta kun tää oli just tämän kokoinen, että ei tarvinnut sen pitempi olla. Meikä poikalla oli seuraavaksi sitten tämmönen kuin Wish World. Elikkä Henkmeisteri pisti lahjoituksen silloin sen sarjan, sen uuden sarjan. Oliko siinä ykkössiisoni vai kakkossiisoni? Sen mä oon kattonut kyllä ja siitä me puhuttiin siinä lähetyksessä, missä muuten on linkki tuossa ylhäällä sitten, että jos haluatte mennä katsomaan sen kokonaisen lähetyksen. Mutta tässä oli tää 70-luvun elokuva, eli missä näyttelee toi Yul Brynner ja sitten James Brolin näyttelee ja sitten äijä kuin Richard Benjamin. Niin tää on Michael Crichtonin kirjaan perustuva elokuva, jonka hän on myös itse käsikirjoittanut ja ohjannut kyllä. Eli tässä pari äijää menee sotteeseen huvipuistoon, jossa on tämmöisiä robotteja sitten, mille saa tehdä mitä vaan. Niitä saa panna tai niitä voi ammuskella tällä. Ja eräänä päivänä sitten koneet sekoaa sitten viruksen ansiosta tai jotain ja alkaa sitten tappaa tämän huvipuiston vierailijoita. Eli tämä on hyvin yksinkertainen versio siitä mikä on HBO-sarja, mikä on huomattavasti monisyisempi sitten täällä. Mutta ei siinä mitään, tämä on ihan viihdyttävä. Ainoa mikä tätä vähän harmittaa, tai vähän vaivaa tässä elokuvassa, on se aika hidastempuinen, tosi epätasainen niin kuin se alkupuolisko. Että vasta niin kuin se ehkä viimeinen 30 minuuttia on just sitä hyvää tämmöistä dystoppista 70-luvun science fictionia. Ja se on ihan hyvin tehty ja ei ole vaikea nähdä, etteikö Arnoldi esimerkiksi olisi Terminaattorin ottanut mallia tuosta Yul Brynneristä tässä. Kyllä. Että jos olisi vaan jotenkin pystynyt vähän niin kuin tekemään vähemmän typeräksi sitä ja niin kuin sellainen niin kuin lapselliseksi sitä ekaa puoliskoa tai puoliskoa siitä, niin tämä voisi olla vielä parempi, mutta tällaisenään ihan ok. Mä annan tälle 3 tähteä ja kyllä mä tämän hyllyssä pidän, koska niinku, taitaa olla se Logan's Run ja sitten toi Soylent Green, mikä on tätä samaa Warner Bros. 70-luvun science fiction sarjaa. Hoidat siihen vielä se Future World ja Born World. Mulla on Sex World. On Sex World. Joo, mutta Future World, mä en tiedä, onko sitä julkaistu. Vittu se saisi kyllä tulla. Se on mielenkiintoinen tapaus. Mä en ole sitä nähnyt. Joo. Mun seuraava Archive Collections ja Action Jackson. Carl the motherfucking Weathers. Yes. Yes. Eli tää tosiaan siis tää... Mikäs tässä nyt oli se juoni? No siis tämähän on hyllytetty kyttä, tai se oli niinku pensselisedä. Tai siis joutui niin sanotusti kirjoituspöydälle, koska hänen lempinimi on Action. Niin hän sitten pidätystilanteessa hän vähän käyttää enemmän sitä väkivaltaa ja niin sanotusti ei kauheasti luettele oikeuksia noille. Niin hän joutui sitten
joutui vähän niin kuin tuohon toimistohommiin ja samaan aikaan siellä kaupungilla sitten tota, huumeet leviää. Olis, niin, se, eikö, ja sitten sitä joku poliitikko lähinnä levitti. Eikö se ole se Peter Delaware, se joku automoguli? Niin, automoguli joo. Ja sitten se vaimo oli Sharon Stone, joo, joka tuli sitten Action Jacksonin puheelle. Sitten Vanity taisi olla tässä se, mikä kuolee huumeisiin. Joo. Ja sitten vähän, eikö se Carpenter selvittelee joo sitä? Tota, no, joo, siis siinä oli. Että niin kuin, ei tässä ole kauhean niin kuin yksin, siis se on semmoinen niin kuin siis tämän, etsivä homma. Niin, kuin. Tässä, niin kuin, ei tässä ole yksinkertaista juonta. Siis sillain, että tämä niin kuin, yksinkertainen juoni on siis se, että jos okay poliisi lähtee vittu rosvon perään ja rosvolla on vaimo, joka niin, oli Sharon Stone, niin sitten hän pistää sen hengiltä ja sitten samalla sillä on semmoinen rakastajatar tuolla, jota hän pitää sitten hengissä niin kuin huumeilla. Mm-hmm. Ja tota, ja Karl viittasi lähteä hänen perään ja lopputuloksen kyllä tiedät. Mun mielestä loistava kasari. On. Ensinnäkin se vitun soundtrack oli ihan vitun paras. Miten vitussa tää on jäänyt näin pienellä huomioon? En tiedä. Siis se ilmeisesti oli vähän floppia. Niin, siis niin ja kun tälle piti tulla jatkoa, niin, jos mä oikein on ymmärtänyt. Siis, no periaatteessa siitä on se Texasin hurrikaani. Ja. Siinä on Carl Weathers, mutta ei se mun tietääkseni ole oikea jatko-osa tälle ja filmille. Se on Saksassa Action Jackson 2 nimellä, mutta okei, mutta Saksa on tehnyt muitakin niin, omia jatkoisia. Mutta siis tossa on hyvät action-kohtaukset ja mä tykkään Carl Weathersista. Tässä on vitun hyvä, siinä on hyvä kidutuskohtaus. Oli tässä. Siinä tuli ihan, mulle tuli mieleen toi tappavansa siitä. Mm-hmm. Ja sitten tota, tosiaan se alkukohtaus, kun siinä se tota, ne pistää hengiltä sen, kun se on siellä hotellihuoneessa. Joo. Ja sitten niinku se on se heittotehti, äijä on siinä. Joo. Niin, ja kun se oli hyvä, kun sä puhuit sitä VHS:stä. Mä katsoin sitten sen alkukohtauksen sen VHS:stä. Siellä on kulaa se teksti, ja yhtäkkiä, sinä ei näytä tästä alkukohtaista ollenkaan. Niin, filmi alkaa Warner Bros.'n tuotantologa. Siinä ei ollut niinku, mihin vittu on se koko? Ei mitään. Siis se on niinku viisi minuuttia yhteen putkeen. Mä ymmärrän, että se on väkivaltainen, mutta ei se graafinen ollut se kohta. Se oli melkein kaikista pliisuin noista kohtauksista, niitä väkivaltakohtauksista, mitä niinku oli siis tässä leffassa. Ja tässä leffassa on väkivalta. Siinä on, joo. Ja one-linere tässä vittu tulee koko ajan tuolta jätkältä. Ja tyylikäs kansi. Joo, niin, ei se ton enempää tarve niin kyllä. Että niin. Siinä. Joo, ja sitten tota, Carl Weathers, siinä on tietynlaista karismaa. On. Vittu, jos tässä olisi ollut vähän, tai siis tämä on niin kuin tämä 80-luvun lopun, 90-luvun taitteen näitä blaksploitaatioelokuvia, mitkä ei saanut sitten niin kuin mitään. Niitä oli muita, oli tämä Dirty Shame oli yksi. Oli Lowdown Dirty Shame ja sitten tota, no tietysti kaikki noin Fred Williamson niin, teki niin, paljon filmejä, joskin niin, ne oli vähän pienemmän budjetin filmejä, mutta ne, kyllä siinä oli semmoista yritystä oli, mutta ei se oikein vaan enää lentänyt. Niin. Vähän harmi, mä olisin niin halunnut nähdä tämän jätkän seikkailuita vähän enemmän, ja tähtiä mä lyön tällä ihan helpot 4 tähteä. Helpot ja, tai vahva 4 suoraan sanottuna. Mutta siis ylös? Todellakin. että siihen asti kuin 4 koilemista. Ja tämä on oikeasti, tämä kuvanlaatu oli ihan mieletöntä asia. Äänet ja ei mitään. Tämä oli just niin kuin ainoa vaan, että taas ekstroja. Ekstro on ekstra. Olisi kyllä, tämä on myös semmoisia leffoja, että olisi kiva ollut nähdä. Harmi, että oikein ei pysty enää Carl Weathersista haastattelua saamaan kyllä. Sääli. No, hei, kuka tämän oli ohjannut? Craig R. Baxley, eli sama kuin on ohjannut tuon tota Stone Coldin ja sitten tuon Dark Angel. Joo, ja sitten tuottajana tosiaan Joe Silver, vittu. Se oli kyllä vittu, se teki tohon aikaa kovia leffoja. Tässähän katselin 4K Ultra HD:na tämmöisen mammuttisarjan kuin Chernobyl, eli HBO:lta. Ja olin aikaisemmin nähnyt kyllä tämän. Ja, tota noin, niin, tässä oli, olisiko tässä 6 jaksoa? Vai? Tämä oli lyhyempi kuin mitä mä muistin. Eli taisi olla 6 jaksoa. Joo, eli tämä kertoo sitten tosielämän tarinan tuosta Chernobylin ydinvoimala onnettomuudesta. Ja tämä on mun mielestä loistavasti tehty. Tämä näyttää ihan niin kuin Venäjältä. Joo. Tässä ei ole mitään semmoista, mikä näyttäisi epäuskottavalta. Mä en ole asunut Chernobylissä 80-luvulla, mutta niin kuin, tämä kaikki nämä lavasteet ja nämä näyttää huikealta. Näyttelijäsuoritus on hyvä. Eli tässä on periaatteessa tämä Legasov, tämä tohtori. Ja sitten on tämä
ton esittämä ton mikä Stellan Skarsgård, mä en muista sen nimi oli, ja sitten oli tää tieden nainen sitten, mikä en sitäkään nimeä muista, mikä ilmeisesti oikeassa elämässä yhdistelee tää sama hahmo monen eri tiedehenkilön niin kuin näitä tiedätkö. Mutta siis nämä oli oikeita hahmoja, siis nämä kaksi oli sitten, mikä sitten selvitteli, että mitähän vittua siellä Tšernobylissä oikein on tapahtunut ja mikä tämän seurauksen on. Ehkä tämä on multamalta paikalta vähän niin kuin dramatisoitu esimerkiksi se, että niin kuin, miten Tšernobyl voisi räjähtää siis se, jos se vesi menee sen kellariin, missä sitä kuumaa laavat. Miten se voi räjähtää niin kuin ydinpommin tässä? Eli ei sitä nyt ydinpommi muutu. Ei. Siis olisi se vitun paha, tiedätkö se räjähtäisi vielä pahemmin auki, mutta ei se nyt sellainen niin kuin räjähtä sellainen kuin atomipommi. Ja sitten tota noin niin aika kylmä kohtalo niille kaikille sit kuitenkin kävin saatana. Tässä on häijyjä juttuja niin kuin rakkuloita. Joo siis nämä säteilysairaudet ja nämä niin kuin siis vaikka siis tää on niin vitun bleak sarja, siis niin kuin kolkko sarja, mutta kyllä mä luulisin, että mä katon tämän vielä joskus uudestaan. Siis joskus tekee mieli katsoa tämmöistä niin kuin synkeä ja varsinkin tästä realistisen tuntusta sarjaa. Mä itse asiassa pistin merkille hauskasti tässä, niin kuin, tässä koko ajan tuikataan, niin kuin kaikki hahmot tuikkailee, että kuinka paska Venäjä on, kuinka paska Neuvostoliitto on. No ei se hyvin mennyt, kun ne vittu sai sen toimii ja sitten niin kuin ei mennyt kuin muutama päivä, se oli siitä. Niin, ja siis niin kuin mä voin ymmärtää sen, että miksi joku, niin kuin, joku Vladimir Putin sanoi, että tämä on amerikkalaista propagandaa. Että niin kuin, Venäjältähän on tullut oma versio tästä Tšernobylista myös, joka oli sitten taas sellainen, missä oli J.A. käynyt räjäyttämässä. Haluaisin ilman muuta nähdä. Vitossa mäkin haluaisin nähdä, se olisi oikein huvittava. Mutta siis ihan loistava ja ihan niin kuin omaa luokkaansa tämä sarja. Siis en mä toista vastaavaa sarjaa tiedä. Kyllä mä, no, mä ehkä 5 tähteä, mutta erittäin vahva 4 tähteä. Kyllä mä tämän hyllyssä pidän ja kuvanlaatu oli oikein hyvä tässä tota noin, Ultra HD:lla kyllä. Että kiitoksia sinne Hank Masters. Okei. Okay. Seuraavaksi varmaan se Robert A. Endelsonin ohjaama. Tästä elokuvasta se paras versio, mitä vaan voi löytyä, eli Fight for Your Life. DVD Blue Underground, ja tämä on se paras sensuroimaton versio, mitä koko leffasta löytyy. Juoni lyhkäisyydessä, vangit karkaa ja ottaa semmoisen perheen panttivangiksi ja alkaa heille tekemään temppuja siellä. Siellä löytyy myös pieniä lapsia ja myöskin heille tehdään sitten temppuja ja asioita, niin kyllä siinä alkaa vähän niin kuin miettimään, kun itsellä on pieniä lapsia, että onkohan mä terve ihminen, kun mä tämän taas katoin. Joo, siinä on aika raju tämmöinen niin kuin kohtaus kyllä se. Hakkaa kivellä vittu pienen lapsen pään paskaksi siinä, ja eikä siinä grafiikassa säästellä. Joo, ja mikä tekee tosta, niin kuin se, siis toihan oli Suomessa kielletty kokonaan ja Englannissa kielletty kokonaan, mikä tekee tästä erityisen niin mun mielestä niljakkaan elokuvan, jopa niin kuin 70-luvun Grindhouse-asteikolla on siis tämä rasismi, puhdas avoin rasismi, mitä se viljelee. Se oli ihan niin kuin nigger shit sitä, ja niin kuin, siis niin kuin ihan vitun käsittämätöntä tänä päivänä. Niin kuin, mä en usko, että niin kuin edes underground-tyypit lähtisi tekemään. Ei missään olosuhteessa. Eli siis kun se, tämä just tämä vankikarku, nehän on kaikki edustaa niin eri rotu. Valkoinen, sitten on kiinalainen ja sitten on toi, oliko se Puerto Rico, tai no joku latino. Ja sitten tämä perhe on musta. Niin. Ja ne kaikki käyttää rasistista kielenkäyttöä ja kaikki cool nigga. Se pääjehu, kun se sai niin kuin vähänkin tilaisuuden alistaa jollain tavalla. Niin. Hän ei nähnyt mitään armoa, hän käytti sitä saman tien hyväkseen sitä tilannetta. Ja siis niin kuin tästä ehkä vielä tekee niin kuin, ehkä niin kuin sellainen niin kuin vielä pahemman se, että tämä ei ole mitenkään kuvattu niin kuin sellainen dokumentaarista tai niin kuin sellainen yritetty mitään realismia, vaan tämä on niin kuin tehty niin kuin viihde action elokuva. Se oli niin kuin funkkimusiikki. Ja sitten niin kuin justiin tämmöinen jahtausmusiikki, kun se jahtaa sen pojan siellä metsässä ja tällä. Viimeinen varttihan ollaan sillä, että poliisit on piirittänyt sen. Ja sitten ne ei halunnut edes päästä enää. Ne oli saanut jo vapaaksi päässyt, mutta ne ei halunnut päästä niitä kidnappaajia vapaaksi, vaan halusi tehdä temppuja niillä ennen kuin ne päästää kyttiin. Niin aivan, että ne uskottelee, että ne on vielä vankeja sinne, mutta ne haluaa kiduttaa. Niin kääntyy toisinpäin. Ja siis tämä niinku todistaa, että tämä on niinku täysin niinku tämmöinen nihilistinen ja moraaliton tarina kyllä. Ehdottomasti suosittelen kyllä. Joo, ja hyvä tekstit ja tällaisia näin, että tässä on muun muassa
kommenttiraitaa löytyy. Mä en kattonut kylläkään, mutta teatterikaltrailereita ja... Mutta mitä tämä nyt vaatisi enemmän? Tämä on kuitenkin semmoinen leffa, että kuinka paljon dokumentaarista materiaalia tästä edes löytyy. Ei varmaan. Ei varmaan suuri osa nostaa sen elossa. Niin, että ainoa, niin kuin, ketä niin kuin, ehkä tuottajia jotain tällaisia voi vähän haastatella. Mutta harmi, että tästä ei tullut koskaan Blu-rayta, mutta mulla on tämä tosiaan, kiitos Engsmeisterin, tämä tulee satavarmasti jäämään hyllyyn. Ja, mä annan tälle elokuvalle 3,5 tähteä nimenomaan sen rankkuuden ja tämmöisen takia. Mutta tuossa tosiaan paljon olisi esimerkiksi tuo pääjehu tai se pääpahis. Se ei mun mielestä näyttele hirveän hyvin. Et se, niin kuin, se perhe näyttelee taas tosi hyvin, ja mutta paitsi se musta skidi, niin se näyttelee tosi huonosti. Mutta muuten kaikin puolin tosi hieno tarina. Ja... Muistatko, missä toi pääpahis oli? No. Leffassa. No. Se on Blade Runners. Se on, yksi, se on se äijä, mikä rakentelee niitä silmiä. Ah, vittu. Ei, kun, ei olekaan se. Se oli se lelumestari. Se, mikä siellä lopussa on rakentanut niitä teekö, leluja siellä. Niin joo. Mutta joo. Kuten sanoin, 3,5 tähteä. Mä tällä nyt tuun antaa ja miksei. Hienoveti hieno elokuva. En varmasti luovu. Mun seuraava oli The Hunt, ja tää oli semmonen joku krapulainen iltapäivä, kun katselin sen. Mä en odottanut yhtään mitään. Siellä on joku kehunut sitä, ja oliks säkin kehunut tätä? Että niinku, joo, kannattaa kattoa. No okei, okay, mä tykkään ihmismetsästä, että alan kattoa. Sitten mä alan kattoa, what the fuck? Okei, okay, tää on aika mielenkiintoinen. Tää on aika hyvä. Tää imas mukaansa kyllä. Eli tässä on siis joukko tämmöisiä ääskoleja, mikä on niinku syystä tai toista niinku jahdattu sitten. Tai lentää jokin vitun metän reunalle. Niin, ja ne on, jätetään sinne ja niillä on annettu aseita ja sitten joku alkaa metsästää niitä. Sitten, tässä käy ilmi, että tämä on niinku, periaatteessa niinku, koko juttu on niinku, täysin niinku, väärinkäsitysten sarja, että miksi näin on tapahtunut. Mutta niinku, tämähän on hyvin tämmöinen satiirinomainen elokuva, niinku, justiin tämmöisestä nykyaikaisesta poliittisesta korrektiudesta ja just tämmöistä some niinku, loan heittämisestä tällä. Mutta ennen kaikkea tämä oli niinku todella viihdyttävä action-elokuva ja on verinen ja raaka. Ja tämä muija, mikä tässä näyttelee, tämä Betty Gilpin, niin mä en katsoa, että vau, että täällä on niinku tosi mielenkiintoinen rooli, että se on niinku action-sankari, mutta mä en oikein tiedä, onko se niinku täysin päästään pialla. Niinku, siis se on ihan niinku mielipuolinen, niinku, se tappaa sinne. Sitä ei oikein selitetä edes. Niinku, mulle tulee vähän mieleen tämä Widow Gilpinistä. Joo, itse asiassa vähän saman näköinen kyllä, joo. Joo, ihan loistava filmi. Mä tykkäsin tosi paljon enemmän kuin ehkä olisi soveliasta, kun tää on kuitenkin aika uusi filmi. Ja minähän en kauheasti uusia filmiä katso, mutta kyllä niitä poikkeuksia aina silloin tällöin tulee. Että tulee ja tämä oli positiivinen yllätys. Joo. Tämäkin oli, tiedätkö sä, koska tämä tuli? Tämä 2018, kun tämä oli... 2021. Eli se tuli siihen koronavuosiin, niin, että se vähän katosi taas sinne niin kuin koronajupakaan vähän sisälle. Ehkä joo. Että tässä, niin kuin, kyllä tämä varmaan on se teatteri ensi illankin ansainnut kyllä tämä. Ja olisi varmaan, väitän, että olisi jopa menestynytkin, miksei. Mm. Joo, eli tässä toi, siis myös toi näyttelee Hillary Swank siinä. Ja kaksinkertainen Oscar-voittaja. Joo, kyllä siellä tossu nousee siinä. Että siellä lopussa varsinkin ne tulee hyvä ja humoristinen tappelu tulee. Siis tää... Hillary Swankin eka elokuva, jos et, jolle ette tiedä, niin oli Karate Kid 4, että kun tossu kerran nousee. Niin, se käy vähän harjoittelemassa. Mr. Miyagi nopeissa kyllä, joo. Niin, sitä vielä piti sanoa tästä elokuvan huumorista, että niin kuin, vaikka mä sanoin, että tämä on aika hauska filmi, ei mitenkään sellainen niin kuin, hauska, vaan tämä on niin kuin, tosi tämmöinen niin kuin, mustalla tavalla joo, hauska. Joo. Ja siis sellainen, että ainakin muhun oppoo tämmöinen huumori, että tapahtuu älyttömiä asioita, mitkä voi olla brutaaleja tällä, niin tämä alkaa naurattaa mua heti. Ja... Totta kai. Kyllä musta huumori on ainakin vaan. Joo. 4 tähteä helposti ja ehkä jopa plussa perään ja hyllyssä pysyy kyllä. Vähän vitu hyvä leffa. Ja toi on ainoa mainita just, että kirppareilta 2 euroa niin, löytänyt. Mä muun muassa löysin 2 euroa tuon samaa. Joo, kannattaa ehdottomasti. Siis ottakaa hyvät ihmiset, hyvää elokuva talteen. Ja kiitos tosiaan, että suosittelit. Sä suosittelit ja katsojat suosittelit. Että niinku, mä en olisi varmaan omin neuvoni tätä niinku löytänyt sitten. Kyllä. Seuraavaksi sitten, kun kerran katsottiin tämä Mission in Action, niin tässä olisi sitten Joseph Zitton tämä slasher-elokuva The Brawler vuodelta... Onko se 82, 83? No, kuitenkin... mä en nyt kuitenkaan näe tästä sen, mutta kuitenkin.
Tässä oli siis, eletään jotain mitä vuonna, 4-5 joku kuoli ja sitten tota, oliko se jossain mitun kaivosannettomuudessa? Ei, ei sä sekoitat varmaan tohon My Blood. Siinä se jätkä tuli sodasta. Niin oli joo, se oli se äijä, joo. Ja vittu tää veri. Vittu hyvä musiikki, vittu siististi kuvattu. Ja tota, siis tää on ihan siis rehellinen slasheri, että tää ukko tosiaan tulee sodasta ja alkaa pistää porukkaa lihoiksi sieltä samalta kadun varrelta, missä hän on niinku asustellut. Ja tota, ei siinä mitään sen kummempaa juonta ole. Eli ihan perus slasheri, mutta mä, kuten mä sanoin, tää on oikeesti vitusti verisempi kuin esimerkiksi yksikään Halloweeni. Ja tota, ja mun mielestä tää on jopa tunnelmallisempi kuin yksikään Halloweeni. Just puhuttiin, että tää pesee muuten. Carpenteri Halloweenilla pesee pöytää. Vähän niin kuin tulee mieleen vähän niin kuin toinen Tom Savini-efekti elokuva, The Burning. Mm. Ei sinänsä ole mikään erikoinen, niin. Mutta kun, siis ne on hyvin tehty ne niin kuin efektit ja no, myös se... niin jännittävästi rakennettu ne kohtaukset. Niin. Mun mielestä Prowler on ihan samaa kyllä. Sarjaa kyllä. Ihan vitu hyvä leffa ja siis kuten mä sanoin, hienosti kuvattu. Mm. Ja tää on muuten hyvä julkaisu, se on tosi hyvä kuva. Kyllä. Ja tässä on tosiaan niin kuin, tässä on muun muassa Tom Savini. Niin siis Tom Savini on tehnyt efektit tähän. Ja Tom Savini ja Joseph Zito on tota, kommenttiraita on tässä. No. No, onko sulla tämä sama julkaisu? Ei kun mulla on se, tota, se suomalainen, se Rosemäryn murhaaja DVD, mikä se on se harvinainen versio. Okei, okay. Mutta sulla ei ole niinku... Ei ole Blu-ray. Nyt sitten kannattaa hoitaa itseänsä. Tämä oli kyllä vitun kova. Joo. Vitun hyvä kuva ja vitun hyvä ääni. Mikä sun suosikki tappo siinä oli? Siinähän on aika hyviä tappoja. No, siis se oli ainakin se... On se ensimmäinen taisi olla, mikä siinä on, minkä se lävisti sillä. Onko se sinne uima-alta? Joo. Joo. Se on kova. Se oli hyvä. Ja tota, olihan tässä, niin kun alkaa miettiä, niin tämä on yksi verisimmistä slashereista, mitä varmaan tehty. Mun ehkä suosikki oli se, kun se vetää sen pistimen sen päällä. Niin oli, se oli hyvä kanssa. Tarttuu niin kuin, ja sitten se, jotenkin se naama, se niin kuin silmät pullistuu niin päästä. Niin oli. Se on hyvin tehty kyllä. Ja lopussa räjähti pää, se oli aina hieno. Se on kyllä hieno. Se oli aina. Ei päihteen räjähtämisiä ole ikinä liikaa elokuvissa. Mutta ihan aidosti suosittelen kaikille. Tämä Blue Underground-julkaisu on hieno. Mä en tiedä, miten harvinainen tämä on, mutta löydätte, ostakaa. Joo. Ja tähtiä mä lyön tällä 4 tähteä helposti. Että mun mielestä yksi parhaita slasherit. Mä en edes muistanut, että se oli näin hyvä. Se oli mun viimeinen joo. 4 tähteä. Mä otan yhden vielä tästä ja otetaan sitä tämmöinen kuin Trailer War. eli tässä on niinku 2 tuntia niinku tämmöisiä kummallisia grindhouse-trailereita ja mä katsoin ja mä kikattelin tässä, että kummallisia juttuja on kyllä tehty. Niinku, siis, en mä nyt muista montako trailereita, tässä on varmastikin niinku 30 tällainen. Mitä mä nyt saan? Pitkä siis pari tuntia koko paska. Tässä on paljon katsottavaa kyllä. Ja mä jopa kuuntelin vielä sitten työpäivän takana kommenttiraidat. Tämän Blu-rayn tuottajat puhuu näistä trailerista, joo vittu, että tämäkin elokuva löytyy sieltä jostain ja niiden tekijöistä ja tällainen. Mm. Tässä on sekä että hongkongilaisia ja aasialaisia trailereita ja sitten on italialaisten leffojen trailereita ja amerikkalaisten leffojen trailereita. Tässä on vähän joka lähtöön kyllä. Mitä nyt tässä erityisesti painu mieleen, niin oli ehkä tuo ihan ensimmäinen traileri, toi australialainen stunt rock, eli rockifilmi, missä niinku tehdään stuntteja välillä, räjäytellään taloja ja tällainen kummallinen konsepti. Niinku. Mutta joo. Ja sitten mä nauroin oikein ääneen, kun oli se kung fu elokuva traileri. Se on perus niinku teksä kiinalaiset tappelee tällä ja sitten tulee se nimi, kun se juontaja kuuluttaa World War of Kung Fu. Kung fu maailmansa. Mä rupesin miettimään, mistähän tää maailmansota on syttynyt, että joku vittu teidän karate klubilla on ihan paskat liikkeet, että niinku jaha, mitä saata. Otetaan maailmansota sitten. Sitten se viimeinen, siis se oli niin vitu kummallinen. Oliko se joku Cobra Force, mikä Tiger Force tai joku semmoinen, niin ei vittu, siis tää leffa pitäisi nähdä. Siis siinä oli joku niinku poliisijengi, mikä jahtaa jotain noitea jossain Hongkongilla elokuvia. Siinä joltain lähti pää irti ja pää lähti lentoon ja sitten niillä oli radio-ohjattavia helikoptereita. Ne seuraa sitä päätä ja ammuskelee ohjuksilla. Mä katson, että ei vittu, tää pitää nähdä, niin kuin, mä en muista, kirjataan ylös niitä leffoja.
Sitten. Joo, siis se oli joku Cobra Force tai joku semmoinen. Ai niin, Joe Dante haastattelu oli kanssa tässä, kun se selitti. Joe Dantehan ennen kuin se teki leffoja, niin jos ette tiennyt, niin se teki Roger Cormanille trailereita. Okay. Ja se niin kuin oppi niin kuin elokuvan tekemisen niin kuin trailerista ja Cormanilta, että niin kuin, itse oppinut äijä ilmeisesti. Joo, kyllä. Oikein suositeltava. Ei nyt varmaan kaikille sovi, mutta niin kuin, siis, jos tämmöinen kiinnostaa tämmöinen grindhouse-kulttuuri, niin tässä on kyllä hyvä paikka aloittaa. Kyllä. Voi ehkä tähtiä antaa. Tämä nyt sinänsä on elokuva, mutta niin kuin, oikein hyvää hyllykamaa. Näitähän, tämmöinen justiita, jos on bileet vaikka, niin sen pistää pyörimään. Niin eiköhän siinä niin kuin, bileporukka viihdy. Siinä taustalla. Alright. Hei, siinä oli meidän filmit tällä kertaa sitten, että kyllähän tässä tuli aikamoinen mammuttivideo. Hei, kerro, mitä sä oot näistä filmeistä mieltä, että oot sä nähnyt näitä filmejä ja minkä sä olit ottanut tästä kyllä. Ja hei, palautetta alas vaan. Joo, palautetta alas ja katsotaan sitten, meillä on vielä paljon katsottavaa, niin otetaan tämmönen toinenkin video. Todellakin, sitten. Todellakin. Joo, kyllä. Ja vielä kerran kiitoksia katsojille sinne ja kaikille lahjoittajille sinne, että niin ilman teitä ei oltaisi tätäkään videota tehty. Niin. Ja mukavaa kesää teille kaikille ja nähdään pian. Näin me tehdään. Oh yeah. Morjens. Lähetään kuule. Kuule lähetään jo. Hyttyset syö niin perkeleesti. Perseet heikä on täynnä hyttysen pistä. Ai saatana, ai saatana.